erikoinen paikka. Okei, jäte. Okei, jätekasa. Okei, kaatopaikka. Käydäänpä katsomassa lähemmin. Öinen. Jaha. Hei! Mitä vittu sä kuvat mun auto? Jaha. Aa, kato! Vaasan lähettiläs. Jee, tullaan. Mä venän Raitsikkaan ja Pajulaaksoon. Atomirotta, vappupäivänä, Drinking Duckissa. Taatusti lähtee kova buugiin. Älkää unohtako myöskään PFPtä. Legenda, jo nyt. Atomirotta siellä. Mä menen takas Goisiin, niillä kestää noin studioilla vielä, nyt tekee viimeisiä miksauksia. Jaa.